Eipä hei, arvoisa videon katsoja, makutestiä ja tulisi tämmönen kotimaista limu. Tai mä en oikeastaan tiedä, onko tämä limu. Musta herukka omena ja tässä pitäisi olla vitamiineja B6 ja B12. Jotenka jonkunnäköinen energia tyylinen juoma tämä varmaan sit on. Mitäs tässä kaikkea on? Mä olen tohon ylös laittanut juttuja. Vesi, sokeri, hiilidioksidi, musta herukka, täysmehutiiviste, tiivisteestä 0,5%, suluissa Suomi, luontaiset aromit, happamuuden säätöaine E330, säilöntäaine E202, porkkana ja hipsikustiiviste. B12 vitamiini, B16 vitamiini. Semmoista. No, ilmeisesti me lähdemme nyt tämän avaamaan ja kissakin on ilmeisesti myös sitä mieltä, niin... Joo, mä en lukenut sisälmystä tästä pullosta, koska tämä etiketti on varsin tumma tai pimeä, miten se nyt voisi sanoa. Ja kaivasin sen sitten Foodiefistä esiin tämän tiedon, eli se on tommonen... Prisman tai S-ryhmän tommonen verkkosivu, josta sit löytyy noita tietoja erilaisista niiden tuotteista. Kaadetaan juoma tämmöseen kiroileva siidilasiin ja katsotaan, miltä se näyttää. Punaistahan se on ja tosiaan tämä piti olla omenan makuista ja tässä etiketissä on omenaviipaleita. Ilmeisesti nuo ovat niin kuin omenaviipaleita, mutta mitä mä olin lukevinani tuosta, niin ei siellä kyllä omenaa mainita muuta kuin tässä nimessä. Joo, odotas vaan, teemme makutestin. No niin, hajuja. Joo, melko pissamainen tuoksu, mutta makuhan se ratkaisee, eikö niin? Kissa haluaisi varoittaa, että älä missään nimessä juo sitä, mutta... Kyllä mä en tiedä oikeastaan sinänsä musta herukka. Miltä se maistuu? Mutta täällä on makuna sitä omenaa. Se tulee sieltä kyllä. Tää on hyvin laineeta. Eli tässä ei sinänsä hirveästi varmaan sokeria ole. Määriä ei kerrota. Hyvin vähän. Et sitä voisi olla ehkä hitusen enemmän, että tää saisi semmosen pehmeämmän maun ehkä niilomaisesti sanottuna. Joo, ei tää siis todellakaan mitenkään mukava makuelämys ole, mutta siis kyllähän tätä juo. Ja jos tästä nyt saa jonkunnäköistä pientä energiaa ja jaksamiseen vaikuttavaa voimaa, niin miksikäs ei, mutta en mä tätä ehkä ihan joka päivä ostelisi. Tää Foodiefi sanoo, jossakin Prismassa tämän hinta olisi 9 €, sisältäen pantin 20 €, eli tää on 0,5 tämä näin, jos se nyt ei tullut jostain syystä äsken esiin. Mutta kyllähän tätä siis tosiaan juo, mutta ei tätä maun takia lähde ostamaan erikseen. Toiset tietenkin tykkää, että mähän en esimerkiksi tykkää vissyistä, mitkä on maustettu millään muulla kuin sitrunilla tai sit vain vedellä. Mutta tätä voisi verrata ehkä just semmoiseen niin kuin maustettuun vissyyn. Kivennäisveteen, kumpi se nyt on. Kun niitähän on mustikanmakuisia ja kaikkea tämmöisiä. Tää on ehkä siitä vähän makeampi. Mutta ei tarpeeksi makea. Viraus vielä sokeria sekaan, niin tää olisi varmaan ollut nautinnollisempaa. Mä annan tälle arvosanoja, tai niilosanoja, 2/5. Että tää olisi jäänyt yhteen, mutta sinänsä kun ajatellaan, että tämmöisen 0,5 saa vähän yli eurolla, niin siinä mielessä kyllä. Että tää niin kuin on halpaa. Ja jos tässä on nää, mähän en nyt tietenkään vielä voi sanoa, että saanko mä tästä jotain lisäenergiaa vai en. Mutta jos sitäkin tulee tähän näin, niin kyllähän tää sit on ehkä... Jopa 3, mutta jos ajatellaan, että tämä on makutesti, niin mausta tämä saa 2/5. Tämä todellakin hieman makeampi, ihan vain hitusen verran, niin sit nousisi asteikolla varmasti vähän sen ylös. Mutta en ole sylkemässä tätä kyllä pois, että kyllä tämän juon. Mutta joo, kotimaista mustaherukka omena, tämmöistä energiaa tehojuomaa. Miksikä tällaisia sanotaan? Onko tää niinku terveysjuoma? Tuossa on sitten T-aineita. Niin, no joo, mutta seuraaviin videoihin. Täältä tähän.